Se punainen pala, niin silloinhan kamera käy. No niin, kamera käy. Jereen uimahyppykoulu. Tuumaa sukset haukata. Keulapinta. Jere ei kylmää vettä pelkää, kun se meinaa mennä avantoon niin MM-kisoihin. Vähän ottaa haasteellinen. Tässä ollaan umpihankin sukset, missä keula lähtee hyvin uima hangin päälle. Onko vesi lämmintä? Tää on aika ihan perus. Kyllä siellä jää alla kuitenkin oli. Oli täällä jää alla. Se tästä näköjään Helposti pääsee. pääsi. No niin, nouseeko hirvi ylös? No niin.